Tervetuloa seuraamaan päiväämme. Nyt aloitetaan. Kamera käy. Tjenare. Tjenare. Ensimmäinen video julkaistu, palautteet vasta ei. Tätä tämä on. Halo jota hallu. Puhelu käynnissä ja toinen tulossa. Joo. Kamera pauselle. Ramppakelakattu. Joo, koitettiin taas alkaa, niin tässä tuli puoli tuntia meni taas puhelun. Tuli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 puhelua tuli tässä pötköön, niin jatketaanpa siis. Eli tervetuloa videon pariin. Nyt meillä on tänään eletään keskiviikkoa. Perjantaina meillä on tulossa tämmönen lounastapahtuma asiakkaille, niin ajateltiin tässä nyt keskiviikko perjantai-akselilla kuvata, mitä täällä tapahtuu. Kyllä. Puuhaa on. Puhelin soi koko ajan ja kaikki nuo juoksevat hommat tuossa ja vielä tapahtuman valmistelu tuossa pitäisi... Oi, tulee aivosta. Siitä pyrykausi. Pitäisi valmistella tuo halli ja pihaat, että saadaan tänne systeemit rakennettua. Niin tässä on loppuviikko aika reipas meininki. Ensimmäinen video on julkaistu ja palaute oli positiivista pitkin kyliä. Että odotettiin, että se tulee noin 10 näyttökertaa, mutta 100 pamahti rikki heti. Että kiitoksia kaikille ja tilaajiakin oli tullut, niin kyllä. Arvostamme suuresti. Kiitoksia. Ja pieniä viilauksia on tässä tehty, että... Joo, äänen kanssa meillä oli vähän haastetta. Oli vähän semmoinen stereoääni, että tuli toispuoli jokkeen, tuli aina toinen mikki ja näin. Niin siitä käsi pystyy virhemerkiksi, niin parannetaan sitä jatkossa. Ja ei voi heti olla täydellistä suorittamista, niin ei voi olla. Matkan varrella. Se on just näin, niin lähdetään pikkuhiljaa videolta rakentaa laatukontsa. Ja mitä meidän pitää nyt tässä seuraavana päivänä tehdä, mitä on listalla? Katsotaanpa, mä ihan laitoin itselle viho. Ihan kuule paperille pistet. Tuossa on muutama tarjous. Tänään pitäisi käydä yhdessä kohteessa vähän katsoa ja pitäisi käydä parturissa ja sitten on tosiaan tuo yksi iso projekti, mikä pitää perjantaina deadline jättö tarjoukselle. Sitten tuo hallin laitto tuosta kuosiin ja siihen päälle vielä tuo kaikki nykyiset työmaat ja muut hoitaa tuossa, niin ei siinä tarvitse ihmetellä, että miten aikansa käyttää. Ja tosiaan meillä tulee tonne hallin puolelle yhteistyökumppaneita esittelemään omia tuotteita, niin se pitäisi saada semmoisen esittelykuntoon niin sanotusti. Ja pihalle tulee tämmönen ruokarekka, tarjoilee hodareita ja tää on nyt 3. kerta, kun järjestetään tää tapahtuma. Joo, 2 vuotta mennyt tosi hyvin, että asiakkaat on tykännyt tosi paljon, että semmoinen rentohenkinen verkostoitumistapahtuma. Mutta se on nykyään vähän ihmisille semmoinen asenne, että ei jaksa tulla mihinkään tommosia ylimääräisiä, että me ollaan siinä mielessä aika hyvin saatu tonne porukkaan paikalle. No on siinä plus 100 vierasta ollut, niin menestys. On se ollut, voi luokitella menestykseksi ja aika on kuitenkin kallista. Näytetäänpä tonne pihalle, mitä siellä tapahtuu. Just tässä kun rupeat jotakin tekemään, niin se on aina kun sulla on se rauhallinen hetki, niin sitten sulla on yleensä aina kun kuorma pihassa tai muuta, mutta onneksi nyt tässä 3. apukäsi tuossa meni purkaan. Siinä nyt on vasta murto-osa, mutta ne tuolla vähän ripotellen tosiaan tulleen. Ja tuolla on tuo kaarihalli, joka on täynnä ospilevyä, eikö näin ollut? Kyllä, voidaan käydä sillä vaikka vilikaisen kohta. Ja sitten puutavaraa. Siinä on vähän puutavaraa ja kivilevyä on tuossa yhden nipun alla. Ja kyllä nulla vähän aikaa rakentella. Iso osa tässä työssä tietenkin on just tuo kaiken materiaali, logistiikka ja se, että ne saadaan työmaalle oikeaan aikaan ja saadaan vielä katolle nostettua. Rekkarallia tässä jonkun verran merkit pyöritettä. Toki varsinkin tuolla niinku uudisrakentamisen puolella on paljon sitä, että ne katot tehdään maassa. Maajalassa edelleen. Ja hyvin monesti on tilanne, että siihen pystyy esimerkiksi tämmöisellä lava-autolla ajamaan ihan viereen ja nakkelee sitä lavalta suoraan siihen katolle. Että se helpottaa niin meidän työtä sen osalta. Mutta jos se ei ole, niin sitten meillä on alihankkijalta hiioppi-auto tuossa käy niitä nostelemassa. Ja tuli tässä semmoinen asia mieleen, että kun yleensä minä ja sinä ollaan näissä meidän firman somejuttuissa oltu, niin joillakinhan on ollut semmoinen käsitys, että tämä on semmoinen pieni perheyritys, että me täällä kahdestaan puuhastellaan ja isäukko tuossa sivussa ja näin päin pois, mutta joo. Niin on. Ei, mehän pyöritetään vaan toimiston päätä täällä ja
millä nimellä me kutsuttiin projektipäällikkö. Niin. Final Boss sitten on kanssa tuolla suunnittelee enemmän organisointipuolta justiinsa, että asentajat meillä on sitten työmailla. Tällä hetkellä meillä taitaa olla 15 ukkoa tuolla niin pitkin kyliä työmailla. Kesäsi on sitten aina vielä tarvii ottaa vähän lisää käsiä. Niin ja tietenkin sitä alihankintaahan meillä käytetään tietyissä työvaiheissa, niin se aliurakoitsijat ja vuokratyöntekijöitä, niin ne siihen vielä päälle, niin äkkiä siinä se 20 henkiä remmissä pyöri. Joo, lähdetään käymään tuolla pihalla katsoa, että mitä siellä tapahtuu. Täällä on tosiaan tämä meidän viimeisen investointi. Alakutalvesta hommattiin tuo. Niin. Täällä on näitä OSP-levyjä. Eli jos ei ole jollekin tuttu, niin Tämä oli sisustustrendi joskus aikanaan. Seinät oli tämmöistä materiaalia ja mitä kaikkea tästä tehtiin. Tästähän tehtiin kaikkia. Nämä on tosiaan korvamerkattu siihen meidän isolle työmaalle. Niin Kähdellä on. Tässä on 6004. Tästä on nyt 504 tästä on noin jo viety. Moro! Ja teillä on realityt käynnissä. Meillä on realityt aina käynnissä. Niin ne. Se on oikea. Kyllä. Tässä alkaa seuraavaksi painaa isosti lounas päälle. Ja siis se on niinkö päivittäin, viikoittain on semmoinen fiilis, että nää koko ajan teet jotakin, mutta tuntuu, että mikään ei etene mihinkään. En tiedä, onko se kaikilla ihan sama, mutta No eiköhän se ole. maanantaina tuut tänne. Sitten nää koko ajan yrität sammutella tulipaloja tässä näin, ei kirjaimellisesti. Ja sitten on taas perjantai ja pitää saada kotiin. Täällä on meidän toimistokoira. Ines! Hänelläkin on omat työvaatteet, mutta ei ole nyt just päällä. Ines on aina ihan väsynyt työpäivän jälkeen, kun sen pitää täällä koko päivä päivystää, niin suoraan unille sitten loppuillaksi. Mutta mulla strategiassa tästä nyt etenee sillä, että näkemään lounaalla tai vaihtaa kamaat, kun tässä sieltä painella suoraan käymään yhdellä katolla. Niin Ja hylykät meikäläisen. saat tehdä kyllä ihan mitä haluat sen aikaa. Sillä välin kun Henri lähti tonne kaverisen kanssa syömään, niin me lähdetään projektipäällikön kanssa kaupasta ostaa evästä. No, nyt ollaan tiukalla linjalla ropparantakuntoon niin viikossa salaattia ja vettä, viikon vettä, niin kokeilla meillä on uusi tämmönen dieetti. Ehkä mä rupean sitä markkinoimaan sitä. Joo, mäkin olen kaverin kanssa tässä ollut herkkulakossa nyt mukaan. Mutta eilen kun iski hirviä migreeni, niin oli pakko se semmonen pikku suklaapatukka. Aina on sen verran makia himolle tilaa tuolla, että vaikka miten on dietillä. Mä oon sulta perinnyt semmosen makean himon, se on aivan kauhea. Aina, joka päivä. Se on sukuvika, ei sille se on jossakin veressä joku geeni, se on paha. Niin jo. Vaikka en juo enää kofeiinia, niin siltikin juo kofeiinitonta kahvia, niin se on aina kahvin kanssa pitää saada joku pikku Niin, se on piskitti. piskitti. Se on paha tauti, sille ei voi mitään. Ei. Mutta ei se jos liikkuu ja kuluttaa, niin ei se iske, mutta se mielessä on sellainen paha olo, että taas piti syödä tuo karkki tai pullo. Niin jo. Mikä on semmonen ihan ykkösherkku? En tiedä ihan ykkösherkku, mutta sanotaan, että joku piirakka ja kermavahtua päälle, niin se on tajunnan räjäyttävä. Se on. Varsinkin jos siinä kermavahtua on. Se on mun paha paikka. Mulla on niinku varmaan ihan ykkönen on semmonen, en tiedä ootko maistanut. Nyt voitais periaatteessa ostaa ja testata, mutta en tiedä jos tässä on molemmilla kesäkuntokuuri päällä, niin semmonen Lintin suklaapatukka, missä on semmoista pistaasimäskiä sisällä. Ootko maistanut mitään tämmöisiä pistaasituotteita? Ne on aivan uskomattoman hyvin. Ei kuulu meikäläisen lajivalikoon. No et sä oo edes maistanut. En muista ainakaan, että olisin koskaan itse ostanut. No mäpä tuon sulle joku päivä Lidlistä semmosen pistaasimunkin, niin et varmasti irvistele. Joo, voisi. Mä en hilloista niin välitä, mutta En minäkään. kermavahto on, se on kuningas niin kaiken nisun kanssa. Ja yleensä hyvää pitää olla semmoinen, että kun kielellä tassittaa tuonne kita-alakkia, että ei saa olla kovia kökkäreitä. Pehmyt suussa sulavaa on se meikäläisen juttu siinä. Niin joo. No mitä meinaat nyt ostaa lounaksi? Ne on salaattia ja kannaa kyllä nyt on.
Se vetää sillä linjalla. Sillä linjalla mennään. Ainakin tämän päivän. Huomisestahan ei tiedä. Tai onko huomenna voi dieetti olla jo? Voi olla. Mä tänään aloitin sen, niin voi olla huomenna ohi. Täällä on 20 astetta, kun on näin lämmin, niin ei tee mieli syödä mitään hirviä. Tosi lämmin, kun kolitsi päällä. Just tuossa riehui vielä pihalla vähän aikaa. Niin. Joo, me kuvattiin suoka nämä purkit sitä kuormaa sen. Joo, mä oon ammattilainen. Sinähän ollaan jo joka paikassa mainostettu, että oot Suomen kokeneen kattomies. Niin kerro nyt vielä kerran, että Maliko on kokemusta. 37 vuotta ja ihan 25 vuotta työntäni rullia tonne katolle ja sitten vähän pikku vähensin ja sitten yrittäjänä, niin nyt on mennyt viime vuosi ja tämä alkava vuosi on sitten kuitenkin sillä, että nyt ei ole tarvinnut nousta niin sanotun sorvi ääreen enää tuolla katolla. No katsotaanpa, kun tulee kiireaika. Niin joo, kyllä mieli tekee silti niin aina. Mullakin tekee. Pitää monesti pojille, että annapako setää näyttää, että miten se tehdään. Että jos on paha paikka, niin ei ole kyllä yksikään pahakaan paikka jäänyt tekemättä koskaan. Tai aina löytyy kikkoja. Niin se on. Mutta se on ihan tosi, tuossa kun toimistolla istuu, niin kyllä mulla ainakin välillä on sellainen olo, että olisi mukava mennä oikeasti katolle hommiin. Niin se on. Se on vähän niin kuin tommonen lintu oisit vaan, että painat vaan sitä omaa hommaa, se on siinä. Toimistolla joutuu 10 asiaa miettimään. Niin. Onko ne kaikki kunnossa ja aikataulut selvillä, niin kyllä. Mutta tuohan siinä on just se, että monesti jos tekee, no vaikka nyt tämmöistä kattotyötä, mitä me ollaan molemmat tehty, niin kun monesti ihmiset havittelee aina jotakin korkeampaa asemaa tai omaa firmaa tai mitä hyvänsä, niin loppupeleissä se on myös aika yksinkertaista ja mukavaa ja ressitöntä niin tehdä vaan sitä tiettyä työtä. Ja on ja aina näet kätesi jäljen siinä sitten, että se on ja sulla on se työ ja sulla ei mitään muuta tavallaan siinä. Se on paljon helpompaa kuin ruveta olleen johtaja-asemassa ja miettii ja hommaan kaikki, niin se on enempi. Se on sanotaan, että katolla niin fyysinen rasitus on kova, mutta tässä toisella puolella henkinen rasitus on. Joo, ja just tuossa viime videolla sanoin siitä, että kun vaihtoi tämmöisiin toimistohommiin, niin se väsymys oli ihan erilaista. On. On. Vaikka ennen teki tosiaan 8 tuntia kattohommia, niin jakso sitä vielä käydä pellailemaan ja muuta. Niin nyt kun käy toimistolla oot ja pitäisi pelaa tai salille, niin pikkusen on se sohovan kanssa kamppailu. Pääseekö sitä irti sitä sohovasta? Niin se on. Joo. Vetoo poisko Mäkelä sijasta, niin ne sanoo. Katsotaanpa mahtuisiko tuonne. Mä oon tässä Sittarin pihalla kerran kolauttanut johonkin toiseen autoon ja sai semmoset huot, että traumatisoudui oikeesti. Pakenikkona paikka? No en painu, kun meni selvittää. Enkä mä edes kerennyt mennä selvittämään, kun se ukko oli tuossa huutamassa ja haukkumassa. Ja ei tullut kumpaankaan autoon yhtään mitään. No niin. Taisi kaveri säikähtää enemmän. Mutta se oli ihan se siis tosiaan haukkumut tuohon ja sitten se lähetti jälkeenpäin anteeksi pyyntöviesti. Että se oli sinänsä asiallinen sitten loppupeleissä. Se oli tulisielu, se kato heti nousi adrenaalit sillä ylös, niin tappiin, niin se tulistui. Joo. No niin, nyt lähdetään kauppaan ja katsotaan mitä sieltä lähtee matka. No niin, hei. Joo. No niin, sulla lähti salaatti mukaan. Joo, salaattia otin. Tässä on nyt 422 grammaa ja siinä on kaiken maailman kanna. Onko se joku Tex-Mex kana ja kuule kananmuna, niin siitä se proteiinit tulee. Sitten kyytipojaksi pari rukista riisipiirakkaa siitä. Niin. Eli sun sanojen mukaan pari karupiirakkaa. Karupiirakkaa pari kappaletta siinä, näillä mennään. Mulla on tämmönen suklaapuuro. Nyt mulla on niin leukaperät kipeänä, että ei pysty mitään pureskelemaan tuosta migreenistä ja sitten siihen päälle tätä raajuustoa. Joo. Niin on hyvä tuote. Ja sitten meillä tapahtui totta kai ratkiaminen tapahtui ja tuo oli niin kovasti kehuttu, niin jotta sitä pääsee arvostelemaan, niin pakko vasta maistaa. Otetaan vaan yhdet. Vaan yhdet palat kahvin kanssa, jälkiruoksi. Kyllä. Proteiinipuuro, onko tämä taas sitä huijaamista? Myyää mitä sattuu. Proteiinipuuro. Kai se on. Ainahan ne on vähän tommosia kyseenalaisia. Pikkusen vääristellään noita, niin se on. Ihmiset haukkana ostaa niitä sitten. Onko energiajuoma, niin onko se oikeasti energiajuoma vai mikä se on? No niitä mä en juo, niin... Sama vika, en juo ikinä niitä. Erittäin. Jos ei mitään muuta ole niin sitten on pakko. Mutta se on viimeinen vaihtoehto. En ole nähnyt kyllä mitään siinä. Olossa siis mitään eroa? Ei. Aikoinaan kun Red Bulli tuli, sitä on hirveän kauan aikaa ja kehuttiin, että kun se virkistää. Oli ollut 4 viikkoa tehty 6 päivää viikossa töitä ja tulin kotiin reissusta ja join Red Bullia, niin nukahin heti sohovalle. Että se oli aika hyvä. Se oli ensimmäinen kokemus Red Bullista. Aika hyvä kokemus. No milloinkohan Red Bulli on tullut?
Onko se siis silloin tullut? Se on, mä luulen, se on silloin oli uusi. Se on kato 93 ja 4 vuonna oltiin Saksassa töissä ja sieltä ostettiin. En muista saiko edes vielä Suomessa 93. No niin, eli oot etujoukossa. Mä oon etujoukossa maistellut sitä ja salamiakki Kossuun kanssa, mitä mä oon maistellut etujoukoissa. Ivalossa oltiin Kultahipussa ja nähtiin tussilla kirjoitettu lappu, luki, että salmiakki Kosken korva, niin ihmeteltiin, että mitä se on. Ja niin mentiin tilaamaan ja kaveri kertoi, että Jari Sillanpää on laivalla keksinyt salamiakki Kossu. Aha. Ja silloin puhuttiin vuodesta 1992. Tuota mä aina ihmettelen, että miten sä voit muistaa kaikki vuodet. No. En kai mä muista edes, että minkälainen keli oli viime kesänä. Mä en kelejä muista, mutta tämmöiset tapahtumat mä muistan. No kyllä, nämä muistat semmoiset merkittävimmät säätapahtumatkin, että vuonna 73 oli... En mä omasta mielessä säitä, mutta tämmöiset tapahtumat, jos mä oon jossakin ollut ja tapahtunut ja sattunut, niin sitten mä muistan. Ja niin. Joo. Sen jonkun tapahtuman kautta se pitää pongata ja miettiä ne vuodet. Tää mulla on aina varalla katsoa oikealle, että näitä ei kenenkään mummo yli tosta. Mitä nää silloin yksikin päivä alkoit neuvomaan mua jossakin parkkeerauksessa? Niin on tässä parkkeerattu jo. Niin, en muista, mutta sehän kuuluu isän kuvioihin neuvoa Niin. varalta aina. Me tuossa mietittiin Henrin kanssa, että meidän pitää tehdä semmonen, että miten me ollaan päädytty tänne alalle, mutta niin, jos tiiviisti haluaa sen tarinan, niin siinä on syy. Vieressä istuu syy. No niin, sehän on semmonen niin ihan alku ja meikäläinen oli ollut silloin kun oli nuoriso-ohjaajana ja edesmennyt appiukko kysyi, että joudatko 8 viikoksi kaveriksi. Just oli jäänyt kunnasta kesälomalle. Mä että no saatankaan mä pari viikkoa olla, että saa vähän lisää tienestiä ja sillä reissulla tässä nyt ollaan, että 2 viikon kaveruus, niin 37 vuotta on mennyt nyt näissä hommissa. Ja eikö se ollut puhe, että 40 täyteen sitten voi Joo, 40. Katsotaan nyt, kerkiääkö ottaa 40. Siinä on eläkeikä alkaa paukkuun kohta. Niin. Saattaa jää 39. Siinä on semmonen, että kun työnteko ei ole koskaan ollut vastenmielistä, että tykkää työn tekemisestä. Niin se on niinku, aina voi lähteä. Mutta moni ei voi tuota sanoa. Se on aika todella tärkeä asia oikeasti. Mietipä. On. Kyllä mä huomaan se. Ihan lähipiirissäkin on semmosia, että kun ne sanoo, että kun viimeinen työpäivä on, niin mä haistatan pitkät sen jälkeen. Niin. Ei, vaikka on kuin kiirettä ja muuta, niin ei haittaa, vaikka lähet ennen 6 ajelee ja kahvinkeittoja ja juottiin. Se on Niin. ensin työt ja sitten muut harrastukset. Se on tietenkin nykyään vähän kulttuuri muuttunut, että ne muutkin vapaa-ajan jutut vähän kiilaa siihen työhön, että ei ehkä enää ole niin semmoinen samanlainen mentaliteetti. Ei se ole lähellekään. Ja se on ihan oikeahan, se on ihan työllä kannata itseä tappaa, eikä se ole kuitenkaan se Niin. elämä yksi juttu. Toimeentulo sillä hankkii ja sitten kun kerkiää mahdollisimman paljon harrastaa. Naattia elämästä. Niin se on. Ja vähän reissussa käydä aina silloin. Joo, ei sitä pysty samalla tavalla kotona rentoutumaan. Se on aina kun lähet pois jonnekin, niin se on A ja O. Mutta tänä vuonnahan on poikkeuksellinen vuosi, kun että tuolla jääkiekon MM-kissossa. Sehän tavallaan, että Milano olympialaisissa tuli käytyä, niin se vähän korvasi, mutta Niin, aivan. me laskettiin jo silloin, että se on pikkusen liian lähellä, että miten intua, mutta olisi menty, mutta kun ei saatu samanlainen niitä tavallaan peruutuslippuja niin kuin viime vuonna, niin se oli kans, että lähtö on, jos tulee liput, mutta nyt tällä kertaa jäi väliin. No niin, välivuosi, mutta olympialaiset mä unohdin. Olympialaiset on katsottu, että Joo. ei ole jäänyt kisoja väliin. No niin, lähdetäänpä äpöstä. Eli tämä on nyt se patukka, mikä on maailman paras meikäläisen mielestä. Onko skeptinen? Ei ole mitään kuvitelmaa, mutta se justiinsa, että ruoaostoon mennessä oli vielä dietillä, mutta taisi katketa nyt. Aika nopea. Testataanpa tuota. Se on tämä, että kun verissä on tämmöinen makia himoni. Nämä pitää silleen rauhallisesti imeskellä ja maustaa. Mä en tiedä, suklaan paras olla panna vähän kuumaa kahvia, niin se sullaa suuhun. Tämä on aika semmoinen mieto kuitenkin, mutta tämä on mun mielestä jotenkin niin... Mieto on, mutta tässä on tämä suklaaosuus on kova. Tuo heti suusta häipyy tuo täyte niin sanotusti. No se on sen kahvin vika. Oh. Otapa ilma. Sitä pitää vähän aikaa suussa muiluutella. Analyysiä ootellessa.
Sulla on kriittinen makea. No sanon ihan hyvä ok, mutta ei nouse sillä lailla mun, että tämä ei sula sopusuhtaisesti tämä täyte ja tämä suklaa edelleen kovaan. Jaa. No ehkä tässä on myös se muuten, että tää pitäisi ehkä antaa olla hetken niinku silleen huoneen lämmössä. Kaupoista kun ostaa, niin tää on aika tämmönen kova ja kylmä. Niin on, ja sitten vaihtoehtona tapaat suuhun ja pureet se heti Pureminen on sitten kauhean vasta metodi. makustele. Mä en ikinä ymmärtänyt niitä. Mutta ei nousu mun arvoasteikolla edes. En ostas kaupassa, jos tulisi vasta. Oikeesti. Ei minkäänlaisia semmoisia. Jaa. Mutta ihan ok, tällä kun tarjotaan, niin voin ottaa toisenkin palan. Ja se piti olla vaan yksi. Niin, dieetti meni, mutta otetaan toinen vielä. No niin, ja mä lähden nyt tästä tonne työmaalle Henrin kanssa ja mitä sä sinä alat tekemään? Mullahan tuossa pitää uusi projekti alkaa, niin alkaa sitä suunnittelee huolehtia, saada porrastornit ja kaiteet sinne ja tämmöistä. Ensi viikolla aloitetaan yksi pikku saneeraus. No niin. Joo, ei muuta kuin No niin. palataan asiaan. Kiitos ja hei. Kiitos ja hei. Mikä on homman niin? Tää pitäisi tulla katolla käydä mutka katsomassa. On tullut tarjouspyyntö pienistä korjauksista, niin ei oikeastaan raportilta nähnyt kaikkia. Ne pitää käydä omin silmin totiamassa, että pystyy mitään hintaa antaa. Se on kaikista mukavin nämä talotikkat. No mä oon aina vähän tämmösiä, sitten kun näissä on näitä nousukiskoja, hyvä että on, mutta aika korkealla, että nippa-nappa viitsikö ilman kiivitä. Viime kesänä viimeksi menin tämän korkuselle ja ei se enää jotenkin, sitä on tullut liian varovaiseksi, mikä on hyvä asia. Kyllä, Mutta se on itse ainakin ahdistaa. asianmukainen kiipeilyeste on tuossa. Mä en aina mielenkiintoisia, kun mä oon tosiaan vähän eri. Se on tämmönen kelekka, mikä kulkee tuossa kiskossa, mutta näissä on aina vähän joka mallissa tuntuu, että eri toimintalogiikka. Niin katsotaan, saadaanko me itsemme tuohon kytkettyä. Just tällä, että kato. Yhtä halus. Kuka lähtis kiipeämään tonne? Pitäis koko ajan pitää tuo niinku veto päällä, niin sanotusti. Tekniikkalaji. Yleensä nämä rullaa aina itsestään niinku ylös. Sitten stoppaa, jos se lähtee alas. Mä ei kyllä mihinkään. Helvetti. Jääkö käyttäjä se vikavammisää? Täältähän rupeaa kyllä kaupunki näkyy. Erikoisjoukot. Kumpi on vaarallisempaa? Tämän kelekan kanssa täällä ylhäällä, niin yksi kiivetä vaan sukkana ylös. Ja näin olemme katolla. Kyllä. Sinne meni. Meikäläisellä meni niskat solomuun. No niin. Nyt on niin tänne alakatolle päästiin. Täältä on kyllä erittäin hyvät maisemat tänne Oulun keskusta. Ylös pääseminen on monesti hirveän helppoa, mutta alas pääsemisessä on aina omat haasteet. Mutta eiköhän me sitä selvitä. Mä otan tästä kuvaan, niin voisi liittää tuohon videon, näette sitten maisema. Ei muuta kuin mennään tuonne toiselle puolelle. Mikä tilanne siellä on? Siellä oli tilanne aika hyvää Mä jotenkin oli siinä käsityksessä, että siellä olisi ollut vähän huonompi katto, mutta raportin perusteella, mutta se näytti päällisin puoli hyvältä. No, joo, edellisellä videolla sanoin, että työmaalla tulee aina kylmä. Oi! Nyt tuleekin hikki. Se heti itse jotakin tekee. Aivan sohjas. Oli muuten lämmin tuolla katolla. Täällä on ihan niinku kesä. Ei ollut silloin, kun lähdin liikenteeseen toimistolta. No niin, nyt on taas tämän taloyhtiön Avvame pallautus ja sitten kanssa on taas mentävä täältä ihanasta auringosta toimiston suojiin. Se on torstai-päivä. Äsken käytiin viemässä firman uusi pakettiauto teippaukseen. Nyt Henri purkaa tuolla kuoparekkaa ja sen jälkeen aletaan valmistelemaan meidän hallia huomista lounastapahtumaa varten. Täällä on jo jonkun verran tehty, niin all good. Ei ole paha homma.
Nonni. Nyt Montako lampaa tuli huoppa? Siitä on tasan 20. Ai, selkä menee jummikin rukiseista. Ammattimies, joka ala ammattilainen. Se joutuu olemaan. Rukkikuski, palakanlaskija, tarjouslaskija, myyjä, markkinointi. Mieti kuinka monipuolinen Huopamies. Se on kuule vahva valttikortti meillä kaikilla. Pystytään lähteä vaikka suoraan katolle hommi, jos tarvon vaan. Mikä se pano irtikka niin noha ja vie kiinni niistä niin mä pakin. Aina mä vaan tästä. Läät niitä vaan kauan. Joo, se riittää. Mulla jää sormet välillä. Se riittää. Ja puhelinkin soi. Oi hyvä. Olmaan alas. Voipa katso moro. Soitit, ei aivan. No niin, ei mitään, ei kerennyt aivan vastaamaan. Se oli nopea auton teippaus. Tässä ei kyllä kauan kestänyt. On tyylikäs. Se oli nopea. Se oli nopea niin just kerkesin 2 kuppia kahvia ja muutaman keksi syö sinne, niin homma oli valmis. Katsotaanpa vielä tuo perälauta. Sielläkinhän oli jotakin. Joo. Tää on hyvä. Tällä mennään. Niin se on. Sitten on vielä 100 kappaletta tarroja. Kaikki fanit voi tulla hakkeen tarroja, joka kerää tarroja. Tarrakirjaa uutta mertsiä. Kyllä. Mikä on nyt operaatio? No nyt on saatu nämä juoksevat asiat tästä ainakin vähäksi aikaa pois, niin ruvetaan nyt laittaa vaan hallin loput kuosi. Mä oon tässä jo aamulla 8 aloitellut. Sitä mä tuossa sanoinkin, että tää on ihan hyvällä mallilla. Niin se on. Tuota. Tämmöistä ympäristöähän ei niinku täydelliseksi siistiksi saa, mutta tämä onkin rakennusalan yrityksen lounastapahtuma, niin Niin joo. kuuluu asiaan. Menisikään katastrofi tuossa äsken, kun rupesin jotain lisää piikkiä laittaa ja ne oli tuolla maassa ja otin pikkusen, kotiin suoraan trukilla laiskana työntänyt sinne, niin pökkäsi tuohon nosto-oveen, niin se mennäisi tulla sisään. No sehän ei ole ensimmäinen kerta. Ei ole ensimmäinen kerta. Tuossa on toinen ovi on uusittu jo tälle vuotta. Silloin en ollut itse asialla, mutta se oli just tuolla ja se ovi oli silloin puoliksi yllällä, tai ei ollut tarpeeksi yllällä. Harmaanvartainen kaveri tuolta niin lähti trukilla peruuttaa ja sillä oli piikit yllällä. Jumalaton pammas. Koko ovi avasi lopussa. Paljonko maksoi korjaa? No, se oli aika monta tonnia. Eikä mennyt vakuutus. Se oli taas niin käteilty se homma. Jambalaya. On saatana sitkasta muovi. Alkaa olla kahvia-aika. Paljonko se kello on? 9 se on ja kello on 10.30, se on lounasaika. Eli otetaan suoraan yhdistetty kahvi ja lounastauko. Niin se on tehty. Katsotaan mitä on tuolla lounaslistalla. Mikä päivä tän? Torstai. Uunimakkara out, jauhemaksapihvi out. Jauhemaksapihvi out, uunimakkara on erittäin hyvä. Mutta rasvanen. Sittarirusko, lounas. Lohiperuna pannu, switsin saurukana, musta makkara. Ehele. Musta makkara. En oo ikinä muuten maistanut. Ootko ite? Ei, mutta se on maistamatta paskaa. Tässä ei kauan nokka tuhise. Ei siinä nyt on pakko saada ruokaa. Onko näin? Aivan järkyttävää. Se aamupalaksi 1 ruisleivän. Se ei raavalle miehelle riitä. Ei ne vissiin riitä. Nyt tässä olisi operaatiota, tämä halli alkaa olla jo aika hyvin siivottu ja järjestelty, niin pannaan näistä huopalavoista, niin tehdään tämmöistä esittelypöyhää. Erittäin hyväksi otettu ratkaisu. Meillä tuli väittely, että montako pöytää näitä on ollut per esittelijä. Mä sanoin, että tässä on ollut 4 rivissä. 1, 2, 3, 4. Sitten tuonne sivulle tulee vähän pitempi rivi ja sitten tuohon semmoinen pikkunen. Tämä on taidetta, että miten saadaan kaos piilotettua. Mä lavaan, niin se on tonni.
Tonnin painaa tämä yksi. Saa niitä puski. On näitä puskittu. Ai ettekä. Särkee päätä ihan hulluna. Aamulla ihan mielissä eli sillä rukin tuossa sitä kuormaa. Hyppäsin sinne hyttiin, niin pammatin pää suoraan siellä. Ja ihan täysin. Mä en jaksa työnnellä enää, mä otan rukin tästä. Näinhän se on, että laaska pääsee aina vähän vähemmän. Se on kuskin vaihto, katsotaan miten onnistuu. Katsotaan muistuuko vielä mieleen. Pitikö muuta tehdä? Ei. Tää on kohtallaan sopia vasta. Ja sitten mentiin. Tää on aika herkkä. On hyvin jo ilman välissä. Katsotaan, mutta otas tosta sivusta. Just toisesta suunnasta otas. Sitten lasketaan näitä. Ota just tältä toiselta sivulta. Ota just tältä toiselta sivulta, siinä se menee samaan päin kuin muu. Tää puolihan on vielä vaikeampi, kun ei tästä näe, että missä. Siitä vaan. Sitten yritetään rauhallisesti. Ui, kato, meni ylös. Vieläkö? Niin kautta jyrää. Joo. Siitä ylös. Siitä ylös. Ja sitten vähän kallistetaan. Joo. Onko nyt? Siitä vaan. En muuta pirtti. Oho, mä en muista laittaa ikinä vaihetta päälle. Onko siinä? Pikkusen vielä. Siin. Onko homma käyttää? Vanhasta muistista. No niin. Täällä alkaa olla pöydät paikalla. Testataan lähteekö meikäläisellä tuo yksi pitää vielä siirtää tuolla Testa. roklalla. Katsotaanko ruista ranteessa Vilmalle. Eli siis, tämähän pitää ensin laittaa jotenkin alas. Tuo juttu. Sieltä on tuolla jalalla, painat sieltä oikealla jalalla siitä. Noin. Sitten rymmätät. No. Sitten. Sitten varpet sitä pumppaa. Pumppaa. Mä mietin ihan samaa laulaa. Sä tekit tätä. Onko se nyt riittävä? Se on niin ilmassa kuin olla ja vaan. Pitäis kääntää tonne. Se pitäisi siihen saada jonoa jatkoksi. Jos eka ottaa vähän tänne, oliko tässä järkeä? Se kääntyy kyllä siinä niin paikallaankin 360. Ai tästä vaan. Ei tarvitse ottaa hirveästi varoja. Siitä vaan junttaa tulee. Siis silloin kun oli katolla hommissa, niin oli ihan järkyttävä kulutus päivän aikana. Toista Sontala Toomista. No, tänään on ollut poikkeuspäivä. Mutta tää on oikein mukava. Siitä oisko? Siitä kuule. Hatenko laaserin vedä? Onko suorassa? On. Siitä. Kuinka paljon? Vielä. Seis. Se hyvä, että meillä tuli huopaa tänne. Saatiin kaikille esittelypöydät ja ruokailu. Tämä vielä näyttää keskeeräiseltä, mutta niin katsotaanpa sitten, kun tämä on saatu sisustettua. Tosi hieno, kun laitetaan tähän semmoset ospilevyt. Sitten käytiin kaupasta ostamassa semmoista kertakäyttöä pöytäliinaa, niin se varmaan jollakin niiteillä tuohon vetää sitä. Ja nämä sivuthan jää tietenkin näkyviin. Ja sitten tossa on ruokailupöytiä, tämmösiä niinku seisova pöytä. Ja eikö me otettu itelle tuolta kulumasta tuo? Kaikista säälittävin pikku nysät. Ja sitten muuten tulee tähän 6 yritystä esittelemään omia tuotteita ja palveluita. Mikä on seuraava agenda? Tää on hyvä, kun mä oon niin pätkä, niin mun pitää olla täällä metrin päästä, kun mä otan saman kumman. Niin. Muuten näkyy vaan otti. Mä en tiedä, meidän pitäisi yksi tarjous jättää. Huomenna pitää aamusta asti painaa tapahtumahommaa. Niin mä oon lähteä tästä niin vaihtaa niin sanotut siviilit päälle ja
lähteä tietokoneen ääreen. Joo, tämä viimeistellään huomenna ja ei tässä nyt varmaan ole tämän osalta mitään, mitä voi tehdä. Ei oo. Jäähän tämä hautumaan ja laitetaan sinne sitten tuntia ennen huomenna, kun tapahtuma alkaa viimeiset paikat kuntoon. Kyllä. Kyllä. Kamera käy. Kamera käy. No niin, meillä on täällä saatu mestat aika hyvin kuntoon. Täällä alkaa esittelijät olemaan jo löytänyt omat pisteensä ja hodari haisee. Kaikki on valmiina. Vieraita nyt vaan odotellaan. Kello on nyt tasan 10. Tapahtuma on virallisesti alkanut, mutta lounaalle harvoin kukkaa vielä 10 tulee. Niin sanotaanko, että tunnin päästä niin pitäisi olla pöhin. Arvonnassa meillä Byrtin 75-osainen työkalusarja. Erittäin hyvä. Tuo jos sattuu voittaa, niin et enää ikinä mitään työkalua. Kaikki kodin pienet nikkarointihommat hoituu tällä pakilla. Niin. Siitä vaan lomaketta täyttämään sukulaatia huulle. Täällä on Tervo Food Truckin hodaria. Ja täällä on mun paras kaveri. Haluatko tulla videolle? Tuu mun videolle. No niin, mihin nää teet sitä? YouTube-videot. Joo. Voit sanoa videolle terveesti. Niin tästä parhaasta firmasta. Niin, parhaasta firmasta. Ja harvassa paikassa näin hyvännäköisiä johtajia. Johtajia. Oli asiakaspäivät tässä on pielty ja niin kuin huomaa ääni on kähiä näistä asiakkaita. Kävi kyllä todella hyvin, että sai porista koko ajan jonkun kanssa. 150 hodaria tilattiin ja 3 jäi. Joo, se meni kyllä aika lailla jiiriin, että harvo osuu noin hyvin. Että en tiedä mitä, jos olisi tullut 5 ihmistä enemmän, että mitä olisi tehty. Ei ollut varaa suunnitelma. Varmaan olisi allekirjoittanut painanut tuon kotipizzaan ja hakenut muutaman käänty siitä. Nyt kävi tuuri. Kyllä. Ja keli oli mitä mainio. Että kyllä täällä nähtiin ihmiset olevan hymyssä suulla. Oh. Ja ensi vuonna uusiksi. Ensi vuonna ehdottomasti uusiksi ja todennäköisesti hodari upgradeataan burgeri. Oi. Mutta tässä oli nyt aika kattavasti meidän keskiviikko-perjantailta, mitä tehdään. Tältä päivältä ei ihan hirveästi kuvattu, kun ei viitetty täältä ihmisten pärstejä kuvata, mutta Kyllä. Mutta joo, se viikolla alkaisi olleen Pulukassa. Tässä olisi vielä hommia tehtävänä, mutta kyllä mä taian tässä kohtaa kuitenkin kohtuu raskas päivä tämmönen koko ajan poriset jonkun kanssa, niin puhallella viikon pakettiin ja lähteä viikonlopun viettoon. Sinä lähdet Helsinkiin. Joo, mulla olisi plääni lähteä Helsinkiin kaverilla huomenna sillä häät. Siihen on valmistauduttu. Lento lähtee 4 tunnin päästä. En ole pakannut vielä mitään. Puku mahtuu ehkä päälle. Se on viimeksi on käyttänyt 2019 eli 7 vuotta sitten, mutta pari hodaria alla, niin luotetaan siihen, että ne mahtuu edelleen päälle. Joo, ja meillä on huomenna lähtö Luuleon, niin tässä on tämmönen reissuviikonloppu tulossa. Mutta ei muuta kuin palataan ensi videon parissa ja kiitoksia katselusta. Kiitoksia katselusta. Laittakaa kanavatilauksen, jos ei vielä ole. Se auttaa meitä tosi paljon. Ja kommenttia. Thank you. Kiitos.